Niin mä halusin niin siis sulta ne petsit ja sen populaarimahakarkoikoiran ja mä nyt laitan sulle vaihtopetsit. Ja sä saisit nää kaikki siitä ja nää ei oo sit kauhean hyviä. Mulle siis kauheasti on niitä mitä sä haluut. Pari tai yksi, en mä muista. Jotain semmoista, mutta mä näytän nyt. Eka on tällainen kissa. Sillä on reikä, koodit. Ja sitten takana on tuommoinen spessumerkki. Tää on eka. Toka on tämä haski. Täällä on reikä. Takaa täällä on likaa tuolla. Sinitarhaa täällä korvassa, mutta tällainen haski. Sitten on tällainen hyönä. Ja tämmönen sihuahuo. Mä en muista kumpi tää on näistä. Mutta tämmönen. Sillä on reikä ja sillä on kasti joku yksi pikku papana tossa. Ja tässä on tämän korun tässä mukana. Sitten on tää. Tuskin sä et tätä halua tämmönen pomeranian. Reikä sillä on. Oota. Noin. Niin täällä on reikä sitten jotain liimaa. Tää on hyvä kuntoinen LPS-merkki. Noita oli 4, niin sano vaan, mä en muista niitä numeroita. Tässä on tämmönen poni, tätä sä tossakin haluu. Mut sä saat nää kaikki sit populaarimerkistä. Tommonen. Ja vielä. Joo siis, näytiks mä tän mäykän johto? Tän mäykän, että tämäkin ois vaihdossa. Juu. Aina vaihtopetsit ja toivottavasti löydät mieleisen. Moikka! Toivottavasti vastaat pian. Niin.